2, 1, 2, 3, elme ota 2 desilitrin maitoa, kylmentai leminte nopeammin mikrossa. Lise 3 elme, 5 kukkuraista, telusikälistä, oboita. Anna jaoen laske uttua. Sekoita juu, kakao, juma ja ue. Oh boy, kakao ja juma ja ue. Oh boy, kakao ja juma ja ue. Liokene helposti, sekke kylmen ette. Lempinmen maiton oboi, kakao jauma ja ue. Jaue painun kaasan kuljetuksen aikana. Nettopainu on kuitenkin aina 1 kilo. Boy. Kakao jauma ja uhe. Oh boy. Kakao jauma ja uhe. Liokene helposti. Sekke kylmen ette. Lempinmän maiton. Oh boy. Kakao jauma ja uhe. Kakao jauma ja uhe. Kakao jauma ja ue.